Tervetuloa työnantajan maahanmuuttoviraston webinaariin. Tänään kuulet ajankohtaisia asioita juuri sinulle työnantaja, joka työllistät osaajia ulkomailta. Tästä paketista löytyy sulle vinkkejä, olitpa rekrytoimassa työntekijöitä ulkomailta ensimmäistä kertaa tai olipa tämä homma sulle aivan tuttua jo ennestään. Meillä on tunti yhteistä aikaa ja tässä tilaisuudessa me ollaan kerätty sulle paketti tärkeää ja ajankohtaista tietoa. Kohta meidän asiantuntijat Teemu ja Irina pääsee pureutumaan työnantajan rooliin liittyviin velvollisuuksiin ja siihen, miten hoidat ne helpoiten. Lopussa kollega Work in Finlandista Harri kertoo teille heidän palveluistaan ja minkälaista apua sieltä löytyy juuri sinulle työnantaja. Voin jo sen verran paljastaa, että Work in Finland auttaa erityisesti silloin, kun haluat päästä rekrytoinnissa alkuun ja toisaalta silloin, kun haluat saada tiedon koko siitä lupaprosessista ja mitä tapahtuu ennen sitä ja sen jälkeen. Meillähän on tämän tilaisuuden aikana, jos katsot tätä livenä, myös chatti, jossa meidän asiantuntijat vastailee kysymyksiin ja auttaa juuri sinua koskettavissa asioissa. Käytäthän hyväksesi tämän chatin ja meidän asiantuntijan osaamisen niissä asioissa, mitkä sinua askarruttaa työlupiin liittyen. Ihan ensimmäiseksi tämmöinen vinkki alkuun. Työnantajan uutiskirje on sinua varten, kun haluat saada suoraan sähköpostiisi ajankohtaista asiaa ja vinkkejä ja neuvoja työnantajan asioihin liittyen. Migri-fiihin taas me ollaan koottu ajankohtaista aihetta, mutta myös niitä perusinfopaketteja siitä, mitä sinun velvollisuuksiisi kuuluu ja minkälaista apua ja materiaalia voit jakaa esimerkiksi työnantajillesi. Migri-fi on aina ensimmäiseksi ajan tasalla, joten sen takia kannattaa aina sen puoleen kääntyä, jos joku asia työlupiin liittyen askarruttaa. Jos et ole vielä tilannut meidän uutiskirjettä, niin kehotan tekemään sen jo tänään, koska se tulee jatkossa entistä useammin ja säännöllisesti ja sieltä saat hyvissä ajoin tietää niitä muutoksia ja uudistuksia, mitä on tulossa. Työperusteisten lupien käsittelyhän on nopeutunut tässä viimeisen vuoden aikana ihan merkittävästi. Se on osin jopa puolittunut. Meiltä usein kuitenkin kysytään, että mitä voit työnantajana tehdä, jotta se työntekijäsi töihin tulo ja lupaprosessi olisi mahdollisimman nopea. Tässäpä nämä vinkit nimittäin juuri sinulle. Toimi heti, kun saat herätteen sähköpostiisi siitä, että työehdot olisi mahdollista käydä toimittamassa. Käy mielellään 3 päivän sisällä ne sinne lisäämässä, niin päästään käsittelyssä alkuun. Käytä työnantajan Enter Finlandia, se auttaa esimerkiksi näiden muistutusten myötä ja tosiaan toimimaan heti kun se on mahdollista. Ja silloin myöskään paperiasiointiin ei mene aikaa. Ja vielä viimeisenä, jos jostain syystä tarvitaan sinulta jotain lisätietoja työehtoihin liittyen ja laitetaan täydennyspyyntö, niin sinne vastaaminen tapahtuu myöskin sieltä työnantajan Enter Finlandin kautta. Nyt mä siirrän vuoron kollegalleni Teemulle, joka kertoo tarkemmin siitä, että mitkä ne työnantajan velvollisuudet onkaan työlupaprosessiin liittyen. Mukavaa tilaisuutta. Hei vaan minunkin puolesta. Aloitetaan ajankohtaisilla asioilla. TE-toimistojen tehtäviä siirtyy Maahanmuuttovirastoon 1.1.2025. Työntekijän oleskeluluvan ja yli 6 kuukautta kestävän kausityöoleskeluluvan osapäätökseen sisältyvä harkinta ja työlupiin liittyvät tehtävät siirretään kokonaisuudessaan Maahanmuuttoviraston tehtäväksi 1.1.2025 alkaen. Hakemukseen tarvittavat tiedot ja liitteet säilyvät ennallaan ja esimerkiksi työvoiman saatavuusharkinta jatkuu edelleen. No mikä sitten muuttuu työnantajan näkökulmasta? Jatkossa työnantajan tarvitsee asioida vain yhden viranomaisen eli Maahanmuuttoviraston kanssa. Työnantajan kannattaa käyttää työnantaja Enter Finlandia, niin työehdot ja liitteet ohjautuvat muutosvaiheessakin oikealle viranomaiselle.
Kun osapäätös poistuu, työnantaja saa jatkossa osapäätöksen sijasta tiedoksi vain ne kielteiset päätökset, jotka johtuvat työnantajasta tai saatavuusharkinnasta. Katsotaan seuraavaksi vähän, mikä on työnantajan rooli tuossa oleskelulupaprosessissa. Vaikka työntekijä jättää itse oman oleskelulupahakemuksensa, myös työnantajan on hyvä tietää oleskeluluvista. Työntekijä tarvitsee Suomen myöntämän oleskeluluvan, jos hän aikoo asua ja työskennellä Suomessa, mutta hän ei ole EU-valtion, Liechtensteinin, Sveitsin, Islannin tai Norjan kansalainen. Tällaista henkilöä kutsutaan kolmannen maan kansalaiseksi. Jos työntekijäsi on hakemassa ensimmäistä oleskelulupaa työnteon perusteella, sitä pitää hakea ulkomailla. Työntekijäsi pitää käydä todistamassa henkilöllisyys Suomen edustustossa. Työntekijällesi pitää olla voimassa oleva kansalaisuusvaltion myöntämä passi, kun hän hakee oleskelulupaa. Tiettyjä työtehtäviä voi tehdä Suomessa ilman oleskelulupaa, jos työ kestää enintään 90 päivää. Tällaisia työtehtäviä ovat esimerkiksi tulkki, asiantuntija ja urheilutuomari. Katso kaikki työtehtävät sivulta migri.fi työnteko ilman oleskelulupaa. Jos työ kestää yli 90 päivää, työntekijäsi tarvitsee aina oleskeluluvan. Huomioi, että työntekijäsi pitää oleskella Suomessa laillisesti. Tämä tarkoittaa, että hänellä on voimassa oleva viisumi, toisen maan myöntämä Schengen-oleskelulupa tai hän on viisumivapaan maan kansalainen. Työnantajalla on keskeinen rooli työntekijänsä oleskelulupahakemuksessa. Työnantajan pitää täyttää työehdot työntekijänsä oleskelulupahakemukseen myös esimerkiksi silloin, kun työntekijä hakee jatkolupaa. Työnantajana sinun pitää myös esimerkiksi varmistua siitä, että ulkomaalaisella työntekijällä on riittävä osaaminen ja ammattitaito, jota tehtävässä edellytetään. Sinun pitää myös varmistua siitä, että ulkomaalaisella työntekijällä on oikeus oleskella ja työskennellä Suomessa. Sinun täytyy pitää huolta, että työntekijöiden työehdot ovat Suomen lakien sekä työehtosopimusten mukaiset. Työnantajana voit lisäksi valittaa tietyissä tilanteissa päätöksestä ja hakea työnantajan sertifiointia. Työnantaja Enter Finland on työnantajille tarkoitettu sähköinen asiointipalvelu. Sinun kannattaa lähettää työehdot ja muut tiedot työnantaja Enter Finlandissa. Voit lähettää tiedot sen jälkeen, kun työntekijäsi on tehnyt oleskelulupahakemuksen. Jos sinulla ei ole Y-tunnusta, eli olet henkilötyönantaja, voit nykyään käyttää työnantaja Enter Finlandia. No kuten jo todettua, niin sinun kannattaa käyttää työnantaja Enter Finlandia, koska se sujuvoittaa ja nopeuttaa hakemuksen käsittelyä. Siellä voit täyttää hakemukseen usean työntekijän työehdot samanaikaisesti, maksaa työntekijäsi oleskelulupahakemuksen käsittelymaksun ja seurata hakemuksen käsittelyn edistymistä. Jos sinulta tarvitaan lisätietoja hakemukseen, saat täydennyspyynnöt nopeammin ja sujuvammin sieltä Enter Finlandin kautta. Ja lisäksi saat tiedon heti, kun päätös on tehty. No tässä vielä muuta tärkeää lisätietoa. Eli tosiaan työehdot pitää toimittaa, vaikka työntekijäsi hakisi pikakaistalla tai vaikka olet työnantajana sertifioitu. Työehdot voi ilmoittaa henkilö, jolla on oikeus asioida yrityksen puolesta. Työnantaja voi valtuuttaa ulkopuolisen edustamaan työlupa-asioissa. Lisätietoja löydät migri.fi kautta työnantajan rooli ja velvollisuudet. No katsotaan vielä tarkemmin, mitä velvollisuuksia työnantajalle kuuluu, kun hän palkkaa ulkomaalaisen työntekijän. Työnantajana sinun pitää huolehtia velvoitteistasi. Sinun pitää varmistua siitä, että työntekijälläsi on riittävä osaaminen ja ammattitaito, jota tehtävässä edellytetään, ja että työntekijällä on oikeus oleskella ja työskennellä Suomessa. Sinun pitää myös pitää huolta, että työntekijöiden työehdot ovat Suomen lakien sekä työehtosopimusten mukaiset. Sinun pitää säilyttää toimipisteessäsi tiedot palkkaamistasi ulkomaalaisista työntekijöistä sekä heidän tehtävistään niin, että työsuojeluviranomainen voi tarvittaessa tarkastaa tiedot. Sinun pitää ilmoittaa myös työpaikan luottamusmiehelle, luottamusvaltuutetulle ja työsuojeluvaltuutetulle ulkomaalaisen nimi sekä sovellettava työehtosopimus.
Työntekijäilmoitus. Työntekijäilmoitus on ilmoitus, joka lain mukaan pitää tehdä, jos otat palvelukseesi työntekijän EUn ulkopuolelta. Eli teet työntekijäilmoitus, jos palkkaat EU- ja ETA-maiden ulkopuolelta työntekijä, jolla on jo voimassa oleva oleskelulupa ja työnteko-oikeus Suomessa. Tällainen oleskelulupa on esimerkiksi pysyvä lupa tai perhesiteen perusteella myönnetty lupa. Jos työntekijäsi on vasta hakemassa oleskelulupaa ja olet jo täyttänyt tai tulet täyttämään työehdot työntekijäsi oleskelulupahakemukseen, sinun ei tarvitse tehdä työntekijäilmoitusta erikseen. Ja tämä työntekijäilmoitus kannattaa myös tehdä siellä työnantaja Enter Finlandissa. No työntekijän oikeus oleskella Suomessa ja oikeus työskennellä ovat eri asioita. Työntekijäsi voi asua Suomessa laillisesti, mutta hänellä ei silti välttämättä ole oikeutta tehdä töitä. Voit tarkastaa työntekijän oleskeluoikeuden pyytämällä häntä näyttämään voimassa olevan oleskelulupakortin tai oleskelulupahakemuksen vireilläolotodistuksen. On mahdollista, että työntekijäsi asuu Suomessa laillisesti, vaikka hänellä ei olisi yllä mainittuja todistuksia. Hän voi olla esimerkiksi turvapaikanhakija tai viisumilla tai viisumivapaasti enintään 3 kuukautta Suomessa työskentelevä kausityöntekijä. Jos työntekijälläsi on voimassa oleva työnteko-oikeus Suomessa, on hänellä yleensä myös oleskeluoikeus Suomessa. Sama ei kuitenkaan päde toisinpäin. Työntekijäsi voi oleskella Suomessa laillisesti, mutta hänellä ei silti välttämättä ole työnteko-oikeutta siihen työhön, jota hänen on tarkoitus tehdä. Näin ollen sun kannattaa ensisijaisesti varmistaa aina, että työntekijälläsi on työnteko-oikeus Suomessa. No katsotaan vielä hieman tarkemmin, että mitä työnteko-oikeus tarkoittaa. Voit tarkastaa työntekijäsi työnteko-oikeuden yleensä oleskelupakortista. Siitä ilmenee esimerkiksi, millaista työtä työntekijä voi tehdä. Jos työntekijäsi on hakenut jatkolupaa, voit pyytää työntekijäsi näyttämään jatkolupahakemuksen, vireilläolotodistuksen ja oleskelulupakortin. Jos hän on hakenut jatkolupaa ennen edellisen oleskelulupansa päättymistä, hänen työnteko-oikeutensa on yleensä voimassa, vaikka hän ei olisi vielä saanut päätöstä jatkolupahakemukseen. Kausityöntekijän työnteko-oikeus selviää kausityötodistuksesta. Jos olet palkkaamassa turvapaikanhakijan, turvapaikanhakijan työnteko-oikeudesta löydät lisätietoa migri.fi kautta turvapaikanhakijan työnteko-oikeus. Työnteko-oikeutta voit kysyä myös sähköpostilla. Sitä varten niin luet lisätiedot tuolta sivulta migri.fi kautta tieto työnteko-oikeudesta. No jos kolmannen maan kansalainen aikoo työskennellä harjoittaa Suomessa yritystoimintaa, hän tarvitsee yleensä oleskeluluvan. Ja yleensä työnteon saa aloittaa vasta, kun on voimassa oleva oleskelulupa. Mutta se oleskelulupaan liittyvä työnteko-oikeus voi olla rajoittamaton tai siinä voi olla rajoituksia. Jos työnteko-oikeudessa on rajoituksia, oleskeluluvan peruste määrittelee sen, kuinka paljon töitä saa tehdä, millä ammattialalla tai minkä työnantajan palveluksessa hän saa työskennellä tai mitä tehtäviä saa tehdä. Esimerkiksi jos henkilöllä on työntekijän oleskelulupa, hän saa työskennellä sillä ammattialalla, johon työ kuuluu ja jolle tämä lupa on myönnetty. Jos henkilölle on myönnetty erityisasian oleskelulupa, hänellä on oikeus työskennellä erityisasiantuntijana. Jos taas henkilöllä on esimerkiksi opiskelijaoleskelulupa, hän saa tehdä töitä ilman rajoituksia tai tehdä työtä ilman rajoituksia, joka liittyy siihen tutkintoon. Tällaista työtä on työharjoittelu ja lopputyön tekeminen. Ja lisäksi opiskelijaoleskeluluvalla saa tehdä ansiotyötä 30 tuntia viikossa. Kun opiskelija valmistuu ja siirtyy työelämään, hänen pitää hakea jatkolupaa työn perusteella. Mutta hän voi aloittaa työskentelemään täyspäiväisesti jo siinä hakemuksen käsittelyaikana, jos tutkinto on suoritettu loppuun. Oleskelulupaan liittyvä työnteko-oikeus voi olla myös rajoittamaton ja tämä tarkoittaa sitä, että henkilö voi työskennellä ilman rajoituksia millä alalla tahansa. Rajoittamaton työnteko-oikeus kuuluu esimerkiksi pysyvään oleskelulupaan tai oleskelulupaan, joka on myönnetty perhesiteen perusteella. Ja tutustutaan seuraavaksi vielä pikakaistaan ja työnantajan rooliin siinä pikakaistalla.
Pikakaista on palvelulupaus 14 vuorokauden käsittelyajasta. Se on tarkoitettu asiantuntijoille, johtajille ja kasvuyrittäjille sekä heidän perheenjäsenilleen. Jos työntekijä hakee pikakaistalla, työnantaja pitää täyttää työehdot 2 työpäivän kuluessa työnantaja Enter Finlandissa. Pikakaistassa on totta kai etuja. Kun hakemus on pikakaistalla, oleskelulupahakemus käsitellään nopeasti. Pikakaistalla on mahdollista matkustaa Suomeen ja saada oleskelulupakortti vasta Suomessa. Jos tulee viisumivelvollisesta maasta, voi hakea myös D-viisumia ja matkustaa Suomeen heti, kun on saanut päätöksen. Digi- ja väestötietovirasto antaa nopeammat asiointiajat pikakaistalla oleskeluluvan saaneille. Seuraavaksi Irina kertoo meille työehtojen täyttämisestä työnantajan Enter Finlandissa. Verkkosivuilta migri.fi kautta työnantajalle löydät ohjeet esimerkiksi työnantajan Enter Finlandin käyttöön sekä työehtojen täyttämiseen. Sivulta migri.fi kautta työnantajan Enter Finland löydät linkin videoon, jossa neuvomme, miten työnantajan Enter Finland-palveluun luodaan tili, miten palvelussa lisätään työehdot, tehdään työntekijäilmoitus, tehdään sertifiointihakemus ja miten seurataan hakemuksia. Jotta voimme olla varmoja, että sinulla on oikeus asioida Enter Finlandissa yrityksesi puolesta, käytämme suomi.fi-sivuston valtuudet-palvelua. Oikeutesi tarkistetaan suomi.fi-valtuuksien avulla kaupparekisteristä, yritys- ja yhteisötietojärjestelmästä, yhdistysrekisteristä tai valtuusrekisteristä. Voit käyttää työnantajan Enter Finlandia yrityksesi puolesta, jos olet esimerkiksi toimitusjohtaja, toimitusjohtajan sijainen, osakeyhtiön hallituksen puheenjohtaja, osakeyhtiön hallituksen jäsen tai henkilö, jolla on yrityksen nimenkirjoitusoikeus yksin. Jos sinulla ei ole asiointiin oikeuttavaa roolia, sinun pitää hakea valtuus edustaa yritystäsi suomi.fi-palvelusta. Voit käyttää työnantajan Enter Finlandia, kun olet saanut yrityksesi edustajalta asiointivaltuuden työperäinen maahanmuutto. Maahanmuuttovirastolla on verkkopalvelut henkilöasiakkaille, työnantajille ja edustajille. Pidä huoli, että käytät työnantajan Enter Finlandia. Löydät työnantajan Enter Finlandin osoitteesta enterfinland.fi kautta työnantaja. Pääset kirjautumissivulle myös kaikilta Maahanmuuttoviraston verkkosivuilta oikeasta yläkulmasta linkistä Asioi verkossa. Kun asioit ensimmäisen kerran työnantajan Enter Finlandissa, sinun pitää luoda tili. Pääset luomaan tilin 2 eri paikasta. Luo käyttäjätili-linkki löytyy etusivun lopusta. Vasemmasta yläkulmasta 3 viivan takaa löytyy linkki Luo työnantajatili. Työnantajan etusivulla työntekijäsi näkyvät sen mukaan, missä vaiheessa hakemuksen käsittely on. Käsittelyn vaihe voi olla työehdot puuttuvat, odottaa täydennyspyyntöön vastaamista tai käsittelymaksu maksamatta tai päätös tehty. Voit myös katsoa kaikki hakemukset. Pääset katsomaan hakijan hakemuksen tilannetta valitsemalla listasta sen työntekijän, jonka tietoja haluat katsoa. Jos sinulla on tililläsi paljon hakemuksia, syötä hakukenttään työntekijän nimi, kansalaisuus tai asiakasnumero, niin pääset tarkastelemaan haluamaasi hakemusta. Jos bannerin väri on punaisella, sinulta odotetaan hakemukseen täydennystä. Kuvassa on tilanne, jossa sinun pitää ilmoittaa työntekijäsi työehdot. Valitse etusivulta kohta Työehdot puuttuvat ja ilmoita työehdot. Voit täyttää työehdot yhtä aikaa usealle työntekijälle. Työehtojen pitää kuitenkin olla samat kaikilla niillä työntekijöillä, joiden työehdot täydennät samalla kertaa. Valitse Syötä työehdot kohdasta, täydennä usean hakijan työehdot samalla kertaa ja valitse keiden hakemuksiin haluat täydentää työehdot kerralla. Sinun pitää liittää muut liitteet jokaiseen hakemukseen erikseen. Seuraavana Harri Work in Finlandilta kertoo muutaman sanan heidän palveluistaan. Kiitos Irina ja tervehdys kaikille myös Work in Finlandin puolesta. Minun nimeni on Harry Berg ja mikäli Work in Finland ei ole vielä tuttu, niin me olemme tämmöinen KEHA-keskuksen ja Business Finlandin yhteinen toiminto, johon on keskitetty julkisia kansainvälisen rekrytoinnin palveluita. Puhutaan nyt meidän keihäänkärjestä, eli meidän kansainvälisen rekrytoinnin työnantajaneuvonnasta. Tuossa 3 vuotta sitten suomalaisilta työnantajilta kysyttiin, että mikä olisi paras mahdollinen apu kansainvälisiin rekrytointeihin.
ja esiteltiin erilaisia vaihtoehtoja. Ja aivan ylivoimaisesti voitti ajatus keskitetystä, poikkihallinnollisesta, hyvin matalan kynnyksen puhelinpalvelusta, mistä saisi kysyä kaikkea liittyen kansainväliseen rekrytointiin. Tämä on perustettu siitä jo muutama vuosi sitten, eli Working Finlandin kansainvälisen rekrytoinnin työnantajaneuvonta. Me palvelemme suomalaisia työnantajia toimialasta, koosta tai sijainnista riippumatta. On kyse sitten kansainvälisen osaajan rekrytoimisesta Suomesta, EU-etämaista tai niin kuin Teemu sanoi, kolmansista maista EU-etämaiden ulkopuolelta. Muutamia esimerkkejä, missä pystymme olemaan avuksi. Ihan heti alkuun tyypillisiä kysymyksiä, varsinkin uusilta työnantajilta, jotka palkkaavat kansainvälisiä osaajia, liittyy työnantajan vastuisiin, työnhakijan vastuisiin, kestoon, itse prosessiin, kustannuksiin ja ehkä hyvien rekrytointikumppanien löytämiseen. Seuraava steppi on totta kai usein lupa-asiat. Täällä me sparraillaan teidän kanssa liittyen erilaisiin lupamenettelyihin, lupiin, mistä löytää jälleen osaajia, mitä esimerkiksi tunnistautuminen, mitä siinä voidaan olla avuksi ja kaikkea tähän liittyvää. Kolmantena, nyt kun ollaan saatu sitten se oleskelulupakortti ja myönteinen oleskelupäätös, on se Suomeen muutto. Meillä on paljon viranomaisrekisteröintejä ja tavallaan kaikkea, mitä siihen vaiheeseen liittyy, myös näissä pystymme olemaan avuksi. Ja neljäntenä, mutta ei viimeisenä, on totta kai se työn aloitus itse työpaikalla, sen työyhteisöön mukaan tuleminen ja tietysti työnantajan velvollisuudet, niin kuin Teemu tuossa aikaisemmin mainitsi. Eli lyhyesti tiivistettynä, mikäli tulee kysymyksiä liittyen kansainväliseen rekrytointiin, me olemme mielellämme teidän tukena. Ja nyt toivonkin, pistäkää puhelinnumero ylös, se löytyy myös chatista. Ja käykää tutustumassa meidän verkkosivuihin workingfinland.fi, mistä löytyy tietoa myös muista meidän palveluista. Seuraavaksi Harriet jatkaa taas inspiroivilla loppusanoilla. Kiitokset. Me tehdään paljon yhteistyötä tosiaan tuon Harryn Working Finlandin kanssa, mutta jos erityisesti nämä työlupa-asiat ja niihin liittyvät työnantajan velvollisuudet ja muut askarruttaa ja herättää kysymyksiä, niin silloin erityisen oikea paikka ottaa yhteyttä on Maahanmuuttoviraston työnantajien neuvonta. Me autetaan sua tietenkin Migrifiissä, mutta myös puhelimessa ja sähköpostilla. Tuosta sivulta näet tarkemmin yhteystiedot ja aukioloajat. Nyt mä haluaisin kiittää teitä, meidän asiantuntijat Teemu, Irina ja Harri. Kiitos, että olette kertoneet ajankohtaista ja vähän tuommoista vakiintuneempaakin asiaa työlupiin liittyen. Me kehitetään koko ajan uudenlaisia neuvontatyökaluja teille työnantajat ja tehdään tietysti sitä yhdessä teidän kanssa. Tosiaan näistä erilaisista uusista palveluista ja ajankohtaisista asioista pysyt parhaiten kärryillä tilaamalla meidän työnantajan uutiskirjeen ja Migrifiin kautta. Nyt on hyvää aikaa kysyä meidän asiantuntijoilta chatissa juuri niitä teidän tilanteeseen ja teidän työlupiin ja työntekijöihin ja työnantajan velvollisuuksiin liittyviin kysymyksiin. Me palvellaan täällä aina siinä kello 14 asti. Tämä esitys löytyy myös tuolta Migrifiistä ja tähän esitykseen ja pakettiin voit palata koska vaan myös tämän päivän jälkeen. Kiitos todella paljon osallistumisesta ja nähdään taas työlupiin liittyvissä tilaisuuksissa. Kiitos.